Pimeiden nurkkien pölyhirviöt ja sohvan alusten roskajoukot uhkaavat kotejamme. Ylivoimaiselta tuntuva vihollinen ei anna armoa, mutta siivouspoikia ei pelota. Heillä on salainen ase, jonka edessä vihollinen on voimaton. Sinipoika on siivouspäivien pelastus. Samaan varteen sopivat kaikki tarvitsemasi aseet likaa ja pölyä vastaan. Ammattilaisten arvostama lasikuituvarsi on nyt kotijoukkojenkin saatavilla. Siinä missä puuvarsi katkeaa ja alumiinivarsi vääntyy, sinipoika lasikuituvarsi palautuu taipumisen jälkeen täysin suoraksi. Sinipoikaa on niin helppo käyttää, että piiloutuvan pölyn metsästys ei enää pelota ketään. Oikeilla sinipoika-välineillä ikkunanpesukin on vaivatonta. Vihkeä mopilla ja tomumagneetilla siivous sujuu kuin huomaamatta. Vihkeä moppiin voit kiinnittää myös hankauslevyn, jolla on helppo puhdistaa kylpyhuoneen kaakelit ja niiden saumat. Sinipoikasarjan monitoimimoppi öljyttyine tomuliinoineen puhdistaa tehokkaasti pölystä isommatkin tilat. Kuiva siivous säästää lattiaa, on kevyttä ja mukavaa ja tekee uskomattoman puhdasta jälkeä. Kokeile vain rohkeasti! Suosittelemme sinipoikaa myös allergiaperheelle. Kun lattiat tarvitsevat vesipesua, työ sujuu perinteisellä mopilla selkää rasittamatta. Parkettimoppi puu- ja parkettilattioille, lankamoppi muovilattioille. Siniharjat ajavat roskajoukot karkuun niin sisätiloista kuin parvekkeiltakin. Myös katonrajan kutsumattomat vieraat saavat kyytiä. Sinimattopiiska on niin hyvän näköinen, että sitä kyllä kehtaa näyttää kaverillekin. Sinipoikasarjan ripustimilla kiinnitä työvälineet kätevästi ja siististi siivouskomeroon. Kun minimela on helposti saatavana kylpyhuoneen seinällä, hajamielisimmätkin perheenjäsenet muistavat kuivata lattian suihkun jälkeen. Kunnon kuurauskin on tehokkainta varteen kiinnitetyllä harjalla. Tämän lähemmäksi hauskanpitoa siivous ei pääse. Sinipoika. Vain yksi varsi ja juuri ne työkalut, jotka tarvitset. Pimeiden nurkkien pölyhirviöt ja sohvan alusten roskajoukot uhkaavat kotejamme. Ylivoimaiselta tuntuva vihollinen ei anna armoa, mutta siivouspoikia ei pelota. Heillä on salainen ase, jonka edessä vihollinen on voimaton. Sinipoika on siivouspäivien pelastus. Samaan varteen sopivat kaikki tarvitsemasi aseet likaa ja pölyä vastaan. Ammattilaisten arvostama lasikuituvarsi on nyt kotijoukkojenkin saatavilla. Siinä missä puuvarsi katkeaa ja alumiinivarsi vääntyy, sinipoika lasikuituvarsi palautuu taipumisen jälkeen täysin suoraksi. Sinipoikaa on niin helppo käyttää, että piiloutuvan pölyn metsästys ei enää pelota ketään. Oikeilla sinipoika-välineillä ikkunanpesukin on vaivatonta. Vihkeä mopilla ja tomumagneetilla siivous sujuu kuin huomaamatta. Vihkeä moppiin voit kiinnittää myös hankauslevyn, jolla on helppo puhdistaa kylpyhuoneen kaakelit ja niiden saumat. Sinipoikasarjan monitoimimoppi öljyttyine tomuliinoineen puhdistaa tehokkaasti pölystä isommatkin tilat.
Kuiva siivous säästää lattiaa, on kevyttä ja mukavaa ja tekee uskomattoman puhdasta jälkeä. Kokeile vain rohkeasti! Suosittelemme Sinipoikaa myös allergiaperheille. Kun lattiat tarvitsevat vesipesua, työ sujuu perinteisellä mopilla selkää rasittamatta. Parkettimoppi puu- ja parkettilattioille, lankamoppi muovilattioille. Siniharjat ajavat roskajoukot karkuun niin sisätiloista kuin parvekkeiltakin. Myös katonrajan kutsumattomat vieraat saavat kyytiä. Sinimattopiiska on niin hyvän näköinen, että sitä kyllä kehtaa näyttää kaverillekin. Sinipoikasarjan ripustimilla kiinnitä työvälineet kätevästi ja siististi siivouskomeroon. Kun minimela on helposti saattavana kylpyhuoneen seinällä, hajamielisimmätkin perheenjäsenet muistavat kuivata lattian suihkun jälkeen. Kunnon kuurauskin on tehokkainta varteen kiinnitetyllä harjalla. Tämän lähemmäksi hauskanpitoa siivous ei pääse. Sinipoika, vain yksi varsi ja juuri ne työkalut, jotka tarvitset. Pimeiden nurkkien pölyhirviöt ja sohvan alusten roskajoukot uhkaavat kotejamme. Ylivoimaiselta tuntuva vihollinen ei anna armoa, mutta siivouspoikia ei pelota. Heillä on salainen ase, jonka edessä vihollinen on voimaton. Sinipoika on siivouspäivien pelastus. Samaan varteen sopivat kaikki tarvitsemasi aseet likaa ja pölyä vastaan. Ammattilaisten arvostama lasikuituvarsi on nyt kotijoukkojenkin saatavilla. Siinä missä puuvarsi katkeaa ja alumiinivarsi vääntyy, sinipoika lasikuituvarsi palautuu taipumisen jälkeen täysin suoraksi. Sinipoikaa on niin helppo käyttää, että piiloutuvan pölyn metsästys ei enää pelota ketään. Oikeilla sinipoikavälineillä ikkunanpesukin on vaivatonta. Vihkeä mopilla ja tomumagneetilla siivous sujuu kuin huomaamatta. Vihkeä moppiin voit kiinnittää myös hankauslevyn, jolla on helppo puhdistaa kylpyhuoneen kaakelit ja niiden saumat. Sinipoikasarjan monitoimimoppi öljyttyine tomuliinoineen puhdistaa tehokkaasti pölystä isommatkin tilat. Kuiva siivous säästää lattiaa, on kevyttä ja mukavaa ja tekee uskomattoman puhdasta jälkeä. Kokeile vain rohkeasti! Suosittelemme sinipoikaa myös allergiaperheille. Kun lattiat tarvitsevat vesipesua, työ sujuu perinteisellä mopilla selkää rasittamatta. Parkettimoppi puu- ja parkettilattioille, lankamoppi muovilattioille. Siniharjat ajavat roskajoukot karkuun niin sisätiloista kuin parvekkeiltakin. Myös katonrajan kutsumattomat vieraat saavat kyytiä. Sinimattopiiska on niin hyvän näköinen, että sitä kyllä kehtaa näyttää kaverillekin. Sinipoikasarjan ripustimilla kiinnitä työvälineet kätevästi ja siististi siivouskomeroon. Kun minimela on helposti saatavana kylpyhuoneen seinällä, hajamielisimmätkin perheenjäsenet muistavat kuivata lattian suihkun jälkeen. Kunnon kuurauskin
on tehokkainta varteen kiinnitetyllä harjalla. Tämän lähemmäksi hauskanpitoa siivous ei pääse. Sinipoika, vain yksi varsi ja juuri ne työkalut, jotka tarvitset. Pimeiden nurkkien pölyhirviöt ja sohvan alusten roskajoukot uhkaavat kotejamme. Ylivoimaiselta tuntuva vihollinen ei anna armoa, mutta siivouspoikia ei pelota. Heillä on salainen ase, jonka edessä vihollinen on voimaton. Sinipoika on siivouspäivien pelastus. Samaan varteen sopivat kaikki tarvitsemasi aseet likaa ja pölyä vastaan. Ammattilaisten arvostama lasikuituvarsi on nyt kotijoukkojenkin saatavilla. Siinä missä puuvarsi katkeaa ja alumiinivarsi vääntyy, sinipoika lasikuituvarsi palautuu taipumisen jälkeen täysin suoraksi. Sinipoika on niin helppo käyttää, että piiloutuvan pölyn metsästys ei enää pelota ketään. Oikeilla sinipoikavälineillä ikkunanpesukin on vaivatonta. Vihkeä mopilla ja tomumagneetilla siivous sujuu kuin huomaamatta. Vihkeä moppiin voit kiinnittää myös hankauslevyn, jolla on helppo puhdistaa kylpyhuoneen kaakelit ja niiden saumat. Sinipoikasarjan monitoimimoppi öljyttyine tomuliinoineen puhdistaa tehokkaasti pölystä isommatkin tilat. Kuiva siivous säästää lattiaa, on kevyttä ja mukavaa ja tekee uskomattoman puhdasta jälkeä. Kokeile vain rohkeasti! Suosittelemme sinipoikaa myös allergiaperheelle. Kun lattiat tarvitsevat vesipesua, työ sujuu perinteisellä mopilla selkää rasittamatta. Parkettimoppi puu- ja parkettilattioille, lankamoppi muovilattioille. Siniharjat ajavat roskajoukot karkuun niin sisätiloista kuin parvekkeiltakin. Myös katonrajan kutsumattomat vieraat saavat kyytiä. Sinimattopiiska on niin hyvän näköinen, että sitä kyllä kehtaa näyttää kaverillekin. Sinipoikasarjan ripustimilla kiinnitä työvälineet kätevästi ja siististi siivouskomeroon. Kun minimela on helposti saatavana kylpyhuoneen seinällä, ajamielisimmätkin perheenjäsenet muistavat kuivata lattian suihkun jälkeen. Kunnon kuurauskin on tehokkainta varteen kiinnitetyllä harjalla. Tämän lähemmäksi hauskanpitoa siivous ei pääse. Sinipoika. Vain yksi varsi ja juuri ne työkalut, jotka tarvitset.